Lamavi kop Cloakeri. Ei tuntunut hyvältä. Shit. Samaa mieltä. Mä voi sille tekemistä. Siirretään säkki. Ei vittu, näitä ihan vittu. Niin näyttäis olevan tiekki. Voi vittu, ollaan kuseessa. Ai jaa. Saattapii olla, että osa jää. Ei. Ja me heitä siirretään niitä tonne kahvilaan eteen ennen kuin vittu me kuollaan. It's no problem. Believe. Poliisi ei nimeä näitä säkkejä. Hei. Sauli. Nyt. Believe. Ameno. Ameno. Niin, just noin. Kato. Heti menee jo paremmin. Ei voi mennä huonosti, kun kyseessä on ameno. Jep. Tää homma. Vittu! Vittu! Mitä helvettiin? Sieldi! Tuuppas mut hevon vittuun siellä. Mä että mitä se huutat? Ei nyt noin bulldozerit noin paljon voi vituttu. Tää on ku... Kuuluuko? Ei vittu, tää on niin parasta. How lovely. No, arvaa. Ei. Kummitusforkli. No nyt on kyllä kummitusforkli. Mitä vittu? OP. Kohta on vielä parempi rakennut sivuuttaen mua kuin vähän. Kato ra... Saatko sen Matin ylös? Minä? Mm. No joku! Mennäänkin sitten tauon aikana. Joo! Niko tuli ikkunasta! Menehän Nikan vittu sit. Cloakeri auton takana. Minkä? Minkä auto? Missä on poraa. Kolmessa autossa on poraa. On missä on hajonnut, se on tuolla. Ah. Ai siinä. Ja. Osun nyt paska, en osun. Mä uskon sua. Saat kun sinä paikka. Missä sinä oot? Mä oon, pelkä... Mä oon pelkäjän paikalla. Tai siis joo, on. Missäs minä oon sinun kuvas? Hyvä kysymys, tietkö itse asiassa. No, no, et meinas... Ai, ai. Sain toisen. Vituun, voi vituun taseri, mennä nyt vittu sitä estä, kun mä katon bulldozer. Sauli, I need to... Buy me some time! Ah, harman. Oh! Aika tyhjä auto eteenpäin. Mitä vittua tää on? This ain't OP. No nyt on kyllä niin OP nimittäin. Mitä vittis? Ai nyt sä hyppäsit siihen. Mä nytkö mä oon kyvissä? Nyt sä ajat, nyt sä ajat. No niin. Edistys. No se tosirit on tuolla. Nyt on hätää toi. Match spawn. Steltata. Tässä menee aina näin. Eläkö? Bombs away! Oh, vittu täällä on teisereitä. Perkele, Matti tapoit minut. Oh! Minä oon kusees. No nyt! Ei vittu! Takana ihan vitusti porukka, kaks taseria ja cloakeri bulldozer sieltä. Ja captain vielä. Mitä vittua? Mitä? Eks tää porukka? Oli! En valehtele, se kuulosti tosi hauskalta. No... Help! Hello! Do something! Vittu! Mä oon pakkakeja kerää!